Tän näköinen tieltä tää mun paikka, Blue Lagoon. Erinomainen hintalaatusuhde, kun kuukkasin nää Booking.comin kautta Genius-alennuksilla, niin vähän päälle tonni yö. Eli tämmönen ravintola tässä hotellissa Blue Lagoon. Tuosta mennään päätielle. Tässä on Filippiinien kartta. Niin. Tuolla on muuten Jolon saari, missä kaapattiin nämä suomalaiset silloin täällä Indonesian pohjoispuolella. Mindanaon eteläosat on muslimivoittoisia ja vissiin nämä länsiosat myös. Eli mä ajoin täältä Dumaguetesta täältä Baisiin tästä yli tätä tiedä pitkin tonne Pakolodiin. Ja sitten otti lautan tonne Iloiloon. Olin siellä viikon ja sitten lautta suoraan tästä Puerto Princesaan. Ja nyt suunnitelmissa on, että mä menen tästä tätä tiedä pitkin El Nidoon. Ja sitten El Nidosta tänne. Ja sitten varmaan tonne Mindoro-saarelle. Ja täällähän olisi aika lähellä sitten tämä Boracay. Että sieltä voisi tulla sitten takas alas. Tai sitten mä menen tonne, ihan tonne Manilaan asti. Että tuolla olisi paljon nähtävää tuolla pohjoissa. Ja joka paikassa. Sitä on valtava maa kyllä. Paljon nähtävää täällä. Että ihan on kattava menukin täällä. Että kaikenlaista ruokaa löytyy. Ja kaljaa tietenkin ja mehuja ja kaikkia mahdollista kokista tuolta. No niin, nyt on ainakin lounas vipan päälle tänään. Laosissa tuli syötyä aikoinaan höyrytettyä kalaa paljon, niin tuli ikävästä näkin menussa täällä tämän. Niin perunamuusen voilla ja sitten lapu 300 grammaa höyrytettyä kalaa. Bon appétit. Kuten näette, silmät vähän punertaa, kun meinasin tukehtua kalanruotoon. Jäi kurkkuun kiinni. Ai jäi, tuli heti mieleen tätä kaverin vaimo, joka menehtyi itse asiassa täällä Darwinissa, niin kalanruoto ihan kurkkuun kiinni. Ai. Sain mä sen pois varmaan. Niin tällainen mökki kyllä oikeastaan, että uima-alus on täällä, ihan sen huoneen vieressä. Tää on vähän matala tuolta toista päästä, mutta tässä on hyvä polskia tällä päällä, tässä päässä. Eli saa tavallaan tämmösen pikku asunnon tonnilla päivässä. Tässä on mun kemppa. Jääkaappia, nopea netti, telekkari ja inverteri, ilmastointi. Kylmä kuuma suihku myös. Saippuat ja ihan on kyllä asuttava pikku tämmönen yksiö. Joulu on jo täällä. Palavanilla. Palavanin Robinsonissa. Iltahommiksi pitää kyllä viemässä vielä allekirjoittaa sopimus tuonne LPC ja sitten Tampereen miehen kanssa syömään. Pizzapala mukaan ja on tää iso paikka, paljon isompi kuin Dumaguetessa. Toka kerrokseen ja sitten vasemmalle niin LPC. Noniin, LPC:kin löytyy. Tässä näin. Oli huolattaa moottoripyöräinen reissua tänne merkkiliikkeeseen, niin on täällä Palavanillakin tämmönen samanlainen myynnissä, että sama hinta ja
250 on vieressä ja on se monifioidu tuo pakoputki kyllä. Ja tässä on 300 ralliversio samasta pyörästä, mikä mulla on. Niin 305 000 pesoa cashinä. Ja se on installment, niin se on 65 tonnia cashinä ja sitten 25 tonnia kuusi. Aika sama systeemi, mikä mulla oli se omassa. Tämä olisi kyllä komia tämä ralliversio. Eikä siinä kyllä. Seuraavana ralli. Free coffee. Tuolla kaukana se pyörä on. Huollossa vihdoinkin, 7000 kilometriä väliä aloittaa. Tämä malli, 130 tonnia cashinä, niin tää on hyvä tämmöiselle laiskolle länkkärille, niin kun tuo penkki on niin leviä, niin sekin on tosi mukava, että se Hondassa vähän tuo penkin leveys on semmoinen issue, että joo. Ja tuolla on tuo LTO-ohje, mihin ostetaan moottoripyörä. Voin aika zoomata tonne. Step 1 dealer, step 2 LTO evaluator, step 3 LTO approving officer, step 4 LTO cashier ja sitten joku step 5 vielä siellä. Processing papers. Tämä staffi on täällä niin, että tietää, että mä oon blokkeri, niin kysyy, että sanomaan heippa kameralle. Tässä ei. Hello, okei. Okay. Hey. Hello from Honda. Okei. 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 Okei, okei. What is I love you in Finnish? Minä. Okei. Okay. Minä rakastan sinua. Yeah. So what is I love you in Finnish? Minä rakastan sinua. Salamat, yeah. So it's a mahal kita. Okay. Oh, gihi kukma konimu. Gihi kukma konimu. Ah, okay, okay. Mahal kita. Okay. Yes. Okay. Like we are expensive. Yeah. Okay. Salamat. Thank you. MG-merkkinen. MG. Aika komia menopeli. Palavanilla. On kyllä. MG, siis General Motors. Niin vissi. Aikamoista. Muistin, että pitää kopioida tuo pyöräavaini. Vihdoinkin, mulla on yksi vain jäljellä, toinen on jossakin hukassa, niin tuolla on tuo kopiointiäjä. Tonttulakki pääse. Kaksi kopiota otan tällä kertaa. Se teki paljon lyhyemmän, koska sillä ei ollut tuolla out of stock, niin kuin normaalisti Filippiinillä, niin jäi jumiin tuohon lukkoon tämä avain. Pitää käydä tuolla eri hardwareissa katsomassa. Niin, piti tulla tähän Robinsoniin, kun se avain oli liian lyhyt, se jäi tuohon lukkoon kiinni, niin handymanissa kuulemma on se kopiolaite täällä, mutta eipä ollutkaan. Ja sitten se osoitti, että tuolla ticketin officessa oli, ja siellä oli itse asiassa, mutta nyt on lauantai ja sitten se kopion muija tulee vasta maanantaina töihin, niin katselin, että oli oikein kokoiset nuo hylsyt siellä, mistä voi kopioida sitten. Ja nyt mä menen vielä kolmanteen hardware storeen tonne Alt On nimiseen tonne. Ja sitten mennään tonne Sotamuseoon Kaitsu ja sen muijan kanssa. Tää on todistettua nyt, että mä oon joskus vähän vielä täällä. Koska kahvia. Näyttäisi tällä kertaa löytyy ainakin sopivan kokoinen se sopivan pituinen ja muotoinen. Katellaan tässä.
Mielenkiintoinen kaiverin kyllä. Kaksi avainta tulee. Niin nyt katselemaan Kaitsua sen tytön kanssa tää World War II -museota. Ja nyt on vara-avaimia muutamaksi vuodeksi, hukattavaksi. Niin tässä kaksi päivää sitten vettiin lipaarit. Tuo toinen oli sateen jälkeen tuo toinen kaista, kun tuosta menee ympäri. Ja oli niin liukas, että mä ihan normaalisti kääntyin, niin lähti pyörä alta. Niin nyt on alkanut sattua vasta kahden päivän jälkeen kunnolla tuohon niin kylkiluihin. Sormeet tuli kunnon teräys, mutta ei ole mitään luita murtunut varmaan. Kaikista tärkeintä, voi mennä roadtripille nyt.